Mitä piis? Tää on kiva maa. Joo. Mihin? Minä kuolen. Tervetuloa taas pitkästä aikaa katsojien karttavideoihin. Ensimmäisen kartan nimi on Seesaw TN. Ei sano kyllä mulle yhtään mitään. Ja Superlehmus on tehnyt tämän kartan, niin lähdetään tsekkaamaan mikä meininki. Ja tästä homma taas lähtee. Nämä pitäisi olla kaikki Mr. Beast-karttoja. Tämä on vähän epäilettävä tämä trampoliini. Ja okei, tuolla on niinku tollainen hämy tehty ja sitten siellä on maali. Mutta tällä kertaa ei onnistu tällaiset trikit muhun, vaan mä menen nyt suoraan. Oi vitsi, ei päässyt, okei. No jotenkin driftas vähän se ehkä. Katsotaan, päästäänkö me nyt uudestaan vielä. No ei päästähän me. Mut onko tää nyt sitten niin, että tonne ei enää sit pääse? Täällä on hirveästi rakennettu kyllä kaikkea tänne karttaan, mutta okei. Okay. No ei niinku tuu takaisin enää ilmeisesti. Joten mä kokeilen nyt sit tätä reittiä, että onko tää nyt se niin sanottu virallinen reitti. En mä oikein tiedä. Niin, nyt päästään jonnekin. Ei vitsi, heti tippu. Tää on kyllä ärsyttävä. Tämän oloneen, koska tässä menee ihan sikakauan näissä jutuissa. Kattokaa nyt, kuin hidasta tää on. Niin kun. Nämä pitää odottaa tänne ylös asti ja sitten, jos mä feilaan, niin sitten mä yritän aina alusta tän. Tässä menee joku 10 vuotta. Katsotaan, tuunko mä läpäseet tätä. Mä vähän veikkaan, että mä en tuu läpäseet, koska tässä menee niin kauan aikaa, mutta kohtahan se nähdään, kohta nähdään. Noin, mä pääsin tänne. Ja mitä vitsiä? Okei, ai niin siinä oli toi hyppyjuttu. Okei, joo. Katsotaan sit tää kohta. Nää nyt menee vähän kovempaa, kun nää on isompia ja leveämpiä, mutta nyt sit niinku pitäis vaan ajoittaa hyppy tähän. Okei, joo, päästiin. Päästiin. Ei oo kaikki skillit ihan vielä mennyt hukkaan, mutta vähän kieltämättä kyllä nyt niinku pelottaa tää homma. Okei, mun pitäis nyt nois niinku jotenkin. Oh my god. Ja alusta. Mä en kyllä ala nyt tähän, pahoittelut kyllä tästä, mutta menee ihan liian kauan aikaa. Tän reitin mä olisin vielä voinut yrittää, mutta tonne ei kyllä tuu noita. Tää on ihan sikapitkä kartta ja en mä tätä kyllä tuu läpäisen millään. Lätään seuraava kartta. Kommenteissa luki, että olisi kiva maa. Tän nimi on Karma, älä huijaa. Ja SPG Emma tarjoilee meille tän kartan. Lähdetään katsoa, onko tää niin kiva maa. Okei, tää näyttää ainakin ihan hauskalta kartalta. Vähän mua jännittää toi laaseri ja toi kamera, mutta katsotaan, ei saa vaan osua ehkä suklaisiin. Ei vitsi, mä feilasin, mä hyppäsin tähän. Elää viitti, nyt mä menin ihan liian pitkälle. Okei, oh. Meneekö nää rikki, nää jotkut? Meneehän nää rikki tietenkin. Noi, tähän ja sitten, joo, noni. Nyt me päästiin. Toivotaan, että täällä ei ole niitä tyhmiä rahajuttuja tai jotain, mihin kuolee. Mä en vieläkään ihan tiedä tarkalleen, mutta mun mielestä joku sanoi striimissä, että ne on ne rahat, mihin kuolee. Okei, okay. Täällä on suklaata. On muuten pikkusen Mr. Beast-suklaata. Noi, ho, hyvä. Älä tipu nyt sinne. Älä nyt. What? Okei. Okay. Mä en tiedä, mitä tossa kävi. Joku salainen juttu siinä oli, mutta hyväksytään. Päästiin noin laaserit melkein menemään kokonaan sieltä. Noi! Tää on kiva maa. Joo. Vaikuttaa erittäin mukavalta. Päästäänkö me suoraan? Okei, ehkä me päästään tähän ja tämän avulla tähän. Tykkejä. Mä vihaan tykkejä. Ja mä toivon, että ne ei osu muuhun nyt. Okei, aika hyvin päästiin. Sitten tuli, hei, tollasia pikkusia ilmalaivoja. Aika hauskoja. Hypitään niihin päälle, mutta ei hypitä tuplahypyllä. Ja sit ollaankin jo melkein maalissa, mutta siellä on rahaa. Siellä on paljon rahaa. Ja mä en tiedä, joku sanoi kai, että tuplahyppy on se juttu. Mä kokeilen, jos mä pääsisin tästä vaan suoraan, koska mua vähän pelottaa noin rahat. Oh! Pitääks niihin kävellä? Vai mitä ihmettä? Mä en ole vieläkään oikeasti ratkaissut tätä hommaa. Miten tonne niinku pitää mennä noi rahajutut? Kokeillaan, jos mä vaan kävelen niihin. Auttaako se? Onko se hyppiminen nyt se
salaisuus, sä et saa syöksyä rahojen luokse, vai mitä ihmettä, mä en tiedä vielä. No niin, nyt ollaan taas täällä kuuma ilmapallo jutussa, mutta katsotaan, että mitä tossa nyt pitää tehdä. Mä jäin aika pitkäksi aikaa jumiin tonne taakse. Mä vähän pelottaa. Mä en tiedä. Oikeesti aika loppu ennen kuin mä en edes testaamaan. Oh my god. Siis kertokaa nyt, mikä mut polttaa tossa. Laittakaa sinne kommentteihin. Onks ne vain rahat vai onks siellä joku piilojuttu? Mä en oikeesti tiedä yhtään nyt, mitä tossa niinku käy aina. Kiitos kartasta, mutta ei ihan päässyt läpi. No nyt vaikuttaa kivalta kartalta, nimittäin Mr. Beast Run, helppo ja lyhyt Mr. Beast-teemainen kartta. Gamer Kurkku antaa tämän kartan ja mä toivon, että olisi helppo. Vähän saatais piristystä tähänkin videolle. Okei, ei vaikuttanut ainakaan ihan niin kuin liian ehkä vaikealta. Oikeesti, vitsi mikä trambaliini. Toi oli scam. Toi oli scammi. Oh my god. Okei, no niin. Hyvä. Sitten vaan tähän päälle. Oi vitsi, tossa noita rahoja. Oi, oi. Rahat on ruvennut pelottaa mua. Rahat on ruvennut oikeesti pelottaa mua. Ei näitä suklaajuttuja. Oh my god, just tämän takia. Okei, tässä on checkpoint. Kiitos checkpointista. Nyt vaan varovasti. Reippaasti, mutta varo! Noni, onneksi nämä nyt tulee aika nopeasti uudestaan nämä suklaapalat. Oi, oi, tosta sivusta piti hyppää. Noni, mitä mä nyt teen tässä? Ei noin käy, onneksi on checkpointti. Ui vitsi, mikä tuuri. Noni, apua, mä pelottaa rahat. Mä pelottaa noin pallot myös. Okei, rahat on suoritettu ja sit. Mene, oi vitsi, onneksi mä pääsin. Kiitos kartasta, toi oli mulle ihan tarpeeksi jännittävä kartta kyllä. Neljännen kartan pariin, Lissu, moi. Moro Lissu. Osku 92 tarjoaa tämän kartan ja toi nimi ei kyllä kerro yhtään mitään, niin mä en pakko lähteä katsoa, että mikä tää kartta nyt on. Okei, mä en ihan tiedä, miten Lissu nyt liittyy tähän, mutta toivotaan, että Lissu antaa meille jotain voimia, että mä päästäis tää kartta läpi. Ei ainakaan toi kyllä auttanut. Tää on aika paha, kun tässä piti kääntyä tälleen. Mitäs nämä rahat nyt? No oikeesti, ei noin käy. Ei. Yritin ehkä haukata liian ison palan. Nyt on meidän chance. Hei, jos nämä suklaat ei palaudu, niin ei tossa mitään järke. En mä pääse tonne enää, jos noin suklaat ei nyt tuu backiin. Roni backiin. Ei noin tarvitse tulla. Mut tässä voi ehkä päästä. Okei, se oli lähellä. Yritetään uudestaan. Jes, kyllä me päästään, mutta okei. Sitten tähän. Jes, kyllä me päästiin, joo. Ne suklaat oli vähän niin kuin hämäystä. Tai ei silleen ollut hämäystä, mutta silleen oli ehkä. Nyt tosi ylös. Ja leap of faith. Kiitos. Älä tuu sieltä. Okei, tuolla on iso suklaapala. Hei, voitaisko me päästä tuon punaiselle suoraan? Ajoitetaanko? Tästä? Joo, ei. Ei päästy. Okei, no mut joo. Päästiin tänne. Check. Kaikki menee erittäin hyvin. Oi vitsi, tää on paha kohta. Tää on aika jopa stressaava kohta. Kuin pitkälle tää menee? Okei, tää ei mene hirveen pitkälle. Mun on pakko siis hyppää noihin. Oi vitsi, et sä tee tällaisia. Ei, en mä voi mennä, kun nuo kamerat on tossa. Mitä mä teen? Älä! Vitsi! Okei, siinä on checkpointti. Ei, okei. Pitääks noista jotenkin tolleen niinku kimmottaa itsensä? Mitä teen? Miten mä voin väistää noita? Emotella? Ehkä? No, mä laitan ihan yleensä. Ei auta. Emote. Oh! Oi vitsi, toi on se keino. Okei, vähän... Limittäin pitää mennä noista. Okei? Okay. No, älkää laittako näitä.
mä en pärjää tästä. Kukahan mä edes pääsen maaliin? Maali on aika lähellä, mutta liian kaukana kuitenkin mulle. Okei. Oh my god. Heitä. Yes. Kiitos. Nyt älkää yksikään tykki ampuko. Älkää ampuko. Okei, siellä on laaseri. Onneksi mä huomasin sen. Ja nyt alkaa sit joku ihme speedruni. Tästä. Mene. Sinne maaliin. Yes. Huhhuh, toinen kartta läpästyi ja tossa oli haastetta oikeesti. Hauska kartta kyllä, kiitos. Okei, Hard Beast Map. Tätä on tehty 3 tuntia kommentin mukaan ja Citra ei voi voittaa. Mr. Boxu OG tarjoilee tän ja miksi te teette näitä vaikeita mappeja? Te tykkäätte katsoa, kun mä kärsin, niinkö? Okei, aika hauskan näköinen aloitus. Tästä vaan köpötellä oikeesti. Ei, jos mä hyppään tollaseen. Ei, tää ei toimi ilmeisesti. Pääseekö mä tonne väliin? Ei, älä viitti. Mä en pääse tätä alkua. Ei. Okei. Tästä reunasta pääsee. Tästä ihan reunasta. Lopeta. Tästä. Ja sit. Mitä 5 päivää viikossa? Mitä mä teen tossa? Mä en ymmärrä, mihin mä kuolen. Noniin, okei. En mä tiedä. Mä en tiedä, mitä tapahtuu. Pitääks mun hyppiä tässä vaan? Ei. Nyt. Mitä? Mitä mä teen tossa? Mä en ymmärrä, miten toi homma toimii. Ja mua rupee ärsyttää niinku pikkuhiljaa oikein. Mihin minä kuolen? Mä en ymmärrä. Siis kertokaa nyt ihan oikeesti. Tups. Ei. Tää on niinku, siis jos täällä on jotain tällaisia näkymättömiä juttuja, niin tää on niinku mahoton. Mistä mä voin tietää, mihin mun pitää ihan oikeesti mennä? Mä en vaan ymmärrä, mihin mun pitäis mennä. Ei, kun koko ajan kuolee. Mun täytyy nyt sanoa, että tällainen ei ole kyllä hauskamaa. Ehkä tässä on joku kikka, miten toi pääsee. Tai siis silleen, että mä en tiedä, tiedättekö te jonkun jutun, miten noi pääsee. Mutta mulla ei ole mitään hajua, mitä nois kuuluisi tehdä. Sitten mä vaan kuolen noihin, kun ne on näkymättömiä, niin mä en yhtään tiedä, mitä pitää tehdä. Joo, ilmaa vaan, joo. Mä en ymmärrä, mitä tossa pitää tehdä. Noi. Ja sit mä kuolen. Miksi mä kuolen tohon? Oikeesti. Miksi mä kuolen tohon? Eikö tossa syöksyy? Eikö tossa hyppii? Eikö tossa nauraa? En mä tiedä. Mä oon paikalla. Okei, nyt mä kuolin. Jee, hauskaa. Hehehe. Ei. Musta tuntuu, että on ihan randomi toi kohta, mihin mä kuolen aina. Kattokaa nyt. Nyt mä kuolin noin lähelle. Mä kuolen tonne ja sit mä kuolen tänne ja... Mä en vaan ymmärrä tätä. Miten? Mikä toi juttu on? Mä oikeesti rageguit. Mä en ymmärrä tota. Mä en jaksa pelaa sen takia. Marton SPG, SPG Citra YT, moikka. No morjesta. Elia M. Goat on tehnyt tämän kartan. Let's go. Okei, tää ei ehkä ihan niinku maailman mahdottomimmalta näytä, mutta katsotaan. Okei, nää on niinku tällaisia superpalloja. Joo. Itse jos mä... Ei. Noin rahat. Te ootte rahat ärsyttäviä. Mä en halua enää ikinä rahaa. Hommat. Noin. Okei. Jäi vajaaks. No mut hei, checkpointteja. Iso arvostus checkpointeista. Okei. Mene. Oh my god. Hyvä. Mä pääsinkö? Mä toivon, että mä pääsin. Missä se maali oli? Noi. Yes. Pääsen kartan ainakin. Jos saadaan 150 tykkäystä täyteen, niin jatketaan näitä karttoja vielä. Iso kiitos kaikille kartan tekijöille. Mä arvostan teitä todella paljon. Mun nimi on Citra ja nähdään taas seuraavassa videossa. Moi.